siitä taas myötäottelee. Kävelet tuohon Niin. viivalle ensin tähän näin, otat sen koiran irti hiihdosta. Voit heittää vaikka hiinan tänne. Jätä. Joo. Kävelet tähän viivalle ja lähdet kävelemään tuota viivaa kohti. Pysähdyt siihen. Ja kun minä sanon, että askel irti, otat askeleen, etkä pääsetkin. Sen voit lähteä kävelemään. Askel irti. Hyvä. Voit kutsua koira. No vaan reippaasti. Saat käydä hakemassa niitä. Taas on hyvä. Saat käydä hakemassa. On 2 minuuttia aikaa saada koira. Hyvä. Iske koiraa kävele reippaasti tänne minuutin. Lähdetään ottamaan taas semmonen pieni kävelylenkki ja sillä aikaa niin tuo viritetään sitten uudestaan tuo